vilisee eikä kerkiä edes oikein ruokavideoita tekemään, vaikka joka päivä täällä jotakin kokataan ja syödään. No, mä ajattelin sillä, että taas tuttua kanaa ja riisiä, mutta jotain muutakin sinne lautaselle pitäisi tietysti saada. Niin lähdetään nyt ensin siitä, että mulla on tässä kanan fileeleikkeitä, mitkä marinoidaan tämmöisessä jogurttikastikkeessa. Sitten tehdään riisiä, mihin tulee sekaan pikkusen kikherneitä. Ja sitten lisukkeeksi vähän paprikaa, punasipulia. Ja mun on tarkoitus tehdä tommonen mango chatney tohon kans niinku makeaksi. Mut ihan ensin tehdään tuo marinaadikasti. Tule vaan Zorro syö. Eli ei ole nyt sininen kippu, on tuoverinen kippu, mutta sinne ihan ensiksi tärskäytetään tuosta turkkilaista jogurttia. Kaivellaan täältä muutkin välineet saman tien. Turkkilaista jogurttia, mikä on tässä tämän marinaadin pohjana. Eli tässä on nyt 5 desiäkö tätä nyt oli tässä. Mistäs minä äsken katsoin sitä? No on, mitä on purkillinen. Kaivellaan se tänne kipposeen. Noin, sitten sinne puristettaisiin pari valkosipulin kynttä, mutta mä nyt käytän tätä raastinta. On vähän kuivan näköisiä, saa nähdä kelepaako tälle raastimelle. Tai sitten jos oot valkosipuliystävä, niin pistä ihmeessä enemmän. Mutta valkosippää sinne nyt pari kynnellistä. Tuosta toista vähän vielä. Nui ikkäästi. Sinne. Muruset ja moiveet sinne. Sekoitetaan vähän se. Mausteeksi tänne tulee sitten sitruunan mehua pari ruokalusikallista, onpa pehmeä sitruuna. No, se vaan nyt on sillä tuulella. Pari ruokalusikallista sitruunan mehua, ilman siemeniä mielellään. Noin. Sitten sinne laitetaan tommonen about teelusikallinen suolaa. Noissa resepteissä on aina kauhean vähän, että ainakin nyt sen verran. Sitten jos olisi jeeraa, niin laittaisin sitä. Nyt menee gram masalaa. Ja mä käytän myöskin tätä chililastuja, sinne voisi laittaa, mutta chililakkoilijat nyt estää sen, niin mä laitan tosta paprikajauhetta sinne teelusikallisen verran. Katsotaan sitten, ja sitten 2 ruokalusikallista öljyä. Oliiviöljyä. Taisi mennä nyt vähän reippaamminkin, mutta ainakin sen verran. Pyöritellään tää tahna täällä sekaisin. Tän näköistä siitä suunnilleen tulee. Väri tulee tosta paprikajauheesta. Noin. Ja sitten pistetään noi kanat myllertään tuohon tahnaan ja pyöritellään ne siihen ja laitetaan pariksi tunniksi marinoitumaan. Ja sillä aikaa sitten valmistellaan chatneytä ja ruvetaan sitten riisinkeittoa vähän lähempänä, kun päästään paistamaan. Tosiaan pari tuntia annetaan olla marinaadissa ja sitten tommoselle valurautaselle parilla pannulle, että lähdetään koittaa, josko saadaan niihin jotain raitoja. Mutta jes, heitetään kanat kyytiin ja pyöritellään siellä. Tämä joutaa sitten jo roskikseen. Tässä oli nyt 3 tämmöistä filettä. Sitten kun nämä on marinoitunut täällä aikansa ja esimerkiksi grillihän taas ihan loistavaa grillattavaa tavaraa, mutta otetaan ulos täältä marinaadista ja taputellaan tuolla talouspyyhkeellä vähän suurimmat nöljät sieltä pois. Mutta nyt kansi päälle ja paristunnin jääkaappiin marinoitumaan.
No niin, sitten sen mangosatneon kimppuun. Eli kattilaan mä pilkon tästä nyt pari salottisipulia sinne ensin. Ja sitten ainakin 1 tomaatti mangosta. Katsotaan meneekö kaikki. Täällä rapisee paperi. Ja sitten tämmöistä vihreitä tavallista paprikaa. Ne siis palasiksi ne menee tonne kattilaa vähän kiehahetaan sitten jonkun ripauksen suolaa mausteeksi. Katsotaan laitanko kuinka makea siitä tulee, niin sitten saatan pistää granaatti-omenakastiketta, mikäli se jotakin vähän kaipaa vielä tuommoista makeutta sinne. Salottisipuli siksi, että se on vähän loivemman makuinen kuin toi punasipuli tai keltasipuli, niin siksi valikoituu nyt nämä. Tuo on niin turkasen pieni. Pieniä moukkomat sipulit. Tarkkasilmäisimmät jo huomaa, että taas on käyty veitsikaupoilla. Tällä kertaa tämmönen Sanellin veitsi, mikä on tällaiseen pilkkomiseen. Ei tarvi niin sitä viiltoliikettä, vaan pääsee vähän naputteleen. Pitihän se tämmönen sitten hommata kerta toisellakin on. Hyvin tuntuu leikkaava. Ei ollut kyllä ihan terässään tosi kun ostin, että piti hiemakiven kautta sitten viiä. Onko kuljetuksessa pitää olla veitsi tylsänä. Noin. Sitten tosiaan tomatti. Ja katsotaan, otanko tästä mangosta esimerkiksi vaikka vaan puolet, niin laitetaan sitä siihen myöskin. Se on vähän tarkoitus niinku opetella sitä sellaista makukombinaatiota, että olisi niinku makeaa hedelmää ja jotakin liharuokaa, niin sen tyyppistä mä teen. Mut jees, mä jatkan näiden naputtelemista, niin käyköhän jääkaapilla sillä välin. No niin, kyllä mä sen koko niin tänne nyt sitten kuitenkin pilkoo kokonaisen ja sekoitellaan vähän, mä lisään tähän vettä ja pistän tonne hellalle porisemaan tän ja heitän sinne pikkusen suolaa mausteeksi, ehkä vähän sitruunan mehua. Tää lähtee nyt kiehumaan. Sitten valmistellaan seuraava lisuke, eli mä paistan siinä kuumalla parilla pannulla sit niiden kanojen jälkeen niin samassa öljyssä vähän paprikaa ja punasipuolia ja ne laitetaan sitten salaatin lehtien kanssa tuohon lautaselle, mutta näille ei nyt siis tarvitse tehdä mitään muuta kuin vähän ohkaisemmaksi palaseksi, niin heitetään sitten paistinpannulle ne sinne. Tähän voisi tietysti heittää yhden valkosipulinkin, jos tykkäisi, mutta ei nyt liioitella. Tää saa jäädä nyt vähän isommaksi, kun sitten ei tarvitse niin pieneksi laittaa. Ja sellainenkin on hyvä lisuke, mitä mä oon joskus tehnytkin, että mä pistän punaviinietikalla maustan sitten noi kasvikset. Ne saa siitä ihan hyvän semmoisen lisäsävyyksen. Toi odottelee nyt siinä, että sutneut kiehuu ja niin kuin kiehuukin ja sitten marinoituu se kana, niin sitten me päästään tekemään hommia eteenpäin. Ja on tässä nyt mangot ja moiveet 10 minuuttia täällä hellalla vähän muhinut. Ne alkaa pikkusen hiljaa pehmitä. Neste haihtuu. Nyt mä lisään sinne balsamiviinietikkaa. Pannaan tommonen ruokalusikallisen verran. Suolaa panin tosiaan sen, olisiko teelusikallisen, ja sitten makeutta voisi laittaa fariinisokerista tai sokerista, mutta mä käytän tätä granaattiomena-siirappia. Niin onpas nyt hintsulla tuulella. Noin. Laitetaan sitä sitten lisää. Granaattiomena-siirappia ei muuten kannata jääkaapissa säilyttää. Se käy niin tönköksi, että siitä ei saa mitään ulos. Tonne voisi laittaa nyt jonkun chilihiutaleen. Laitetaan vähän pulppiipperiä sinne. Ei laiteta paljon, ettei tule tulista, mutta 4/4 teelusikkaa, kohan sinne olisi nyt mennyt. Tällä välin kikherneet otin jo tohon. Mä
kaatelin ensin huuhtelinen parin kertaa ja sitten mä laitoin ne vielä veteen likoamaan, että niistä lähtee se kellarin maku pois. Suolattomana se ei ole kauhean kumman makunen. Niin ne saa itteni aina ahtimukseen tällä hellalla, että vaikka kuinka tilaa olisi, niin mä mätän kaikki kamat aina tähän nippuun, niin mä en mahu itsekin touhumaan. Maistetaan pikkusen mitä makuja sieltä rupeaa irtoamaan. Aiku ihana makeus, etikkaisuus. Annetaan sitä jatkaa tässä pulputteluun. Mä laitoin nyt levyn 3, että se saa vähän vauhtia vielä lisää. Se saa mennä semmoiseksi möhjöksi. Mä en tiedä, onko se Chutney-nimi, tarkoittaako se möhjöä. Se on varmaan mun mielestä suoraan latinan kielestä kartano englantiin termiksi. Möhjö eli Chutney. Kokkailut jatkuu ja pyykkikone taitaa kohta lingota, niin jos se rupeaa rämiseen, niin sitten täytyy taas keskeyttää. Mutta alkaa olla kohta pari tuntia kulunut siitä, kun kanat on marinaadissa. Mä otan ne tuolta jääkaapista, laitan riisin tulemaan ja sitten vähän ruskistelen tai pehmentelen näitä kasviksia tuohon. Niin kasviksia varten laitoin pannun tuohon lämpimään ja heitetään nää nyt sinne. Perään tipautetaan vähän suolaa. Ja hyvästi paljon pippuria, niin sitähän nuo tykkää. Tuommoinen kapista tuolta. Otetaan niihin vähän notkeutta ja makua tossa. Niin ne on hyvää lisuketta sitten tuohon kanalle. Pistin, tuossa oli ohjeessa näkee, että 1 osa riisiä, 2 osaa vettä, tässä sanottiin, mutta tää nyt menee vähän summan mutikassa. Nyt on pitkäjyväinen riisi, ei ollut jasminriisiä, mitä tässä voisi olla, se olisi varmaan aika hyvä. Noin menee tonne toi kikherne, mikä on mennessä sekaan, niin sitähän ei tarvitse keittää. Se on ihan... Mutta maustaa sitä toki pitää suolan kanssa, niin antaa ton riisin tosta nyt ruveta kiehaamaan ja tuskistellaan kasvikset ja sitten mä nappaan tuolta jääkaappiuumenista noin marinoituvat kanat. Tuohon mä laitan sen lopun ton Chutney sitten, mitä ei mene tonne lautaselle. Tämä on nyt ihan turha kippo tänne. Otetaan vähän riisiä se liikkeelle. Kaakputelit on hajallaan ympäri. Otetaanpas noille kanoille tohon entisetkin möhnät siellä. Tommonen alusta ja taputellaan niistä vähän liikoja. Liikoja marinaadeja poikki. Kikherneitä oli tosiaan mulla tällaisessa kipossa likoamassa. Mä heitän ne nyt siivilään ja valuttelen vähän kuivemmaksi, niin ei tarvitse tuo vesi mennä sinne sitten tonne riisin sekaan. No niin, sielläpä köllykät ovat nyt olleet sitten parisen tuntia marinoitumassa. Tällä marinaadilla ei tämä enempää sitten tehdäkään, itse voi heittää lopun mäkelää sitten. Vähän talouspaperia. Enämpiä poikkea. Marinaali oli hyvä. Noin, kasvikset on mukavasti tuosta jo vähän nöyrtyneet, niin heitetään ne tästä pannulta syrjään ja ruvetaan sitten paistapuuhiin.
ottaa tässä lautaselle, ne kun ne on jaetaan sit siitä tohon. Siitä sitten tonne syömälautasille ihan. Noin. Pannu takaisin ja vähän oljankaa siihen ja vähän lisää talouspaperia. Lykkästääs vähän noita atuloita, turhat jogurtit poikki, marinaadit poikki. Ai että, ois melkein tehnyt mieli mennä ulos grillailemaan, mutta siellä on nytkin aste vai 2 lämmintä, mutta tässä kerkis olla jo semmonen hyvinkin keväinen keli, niin kyllä mieluummin sit sellaiseen aikaan menee. Otetaan pannuun vähän lämpöä lisää, että saadaan kunnon raita tohon kanafileeseen sitten. Oho, heitinkö vettä tuonne onneton sekaan, kun tilahti. Katsotaan sitä riisin keittoaikaa. 10 minuuttia jotakin. No, paistellaan kanat, niin sen aikaa riisi siellä tekeytyy. Noin. Mä otan tän kolmannenkin pois täältä talouspaperin päältä, kun se tuppaa tuo paperi tarttumaan tähän joukkueeseen muuten äkkiä. Noin, annetaanpa siinä olla nyt vähän aikaa rauhassa ja sitten käännetään, kun sinne on ne semmoset raidat tulleet. Sillä aikaa asettelen täältä näitä kasviksia tänne lautaselle jo valmiiksi. Päästään sitten syömään kanssa. Silloin kun ruoanlaitto vietän pari tuntia, niin siinä kerkee kyllä nälkä tulla jo kummasti. Antaisi olla vielä vähän aikaa. Pikkusen vauhtia lisää. Kivasti toi on näköjään marinoitunut toi kana, kun siihen aika mukava tuoksu nousee tosta mausteinen ja se semmonen sitruunainen oikeastaan toi maku. Tosiaan sit kun toi riisi on kypsää, niin turha vesi pois sieltä, jos sinne jotakin jää, ja sit heitetään nuo kikherneet. Sinne tarkistetaan vähän suolaa, voi olla tarvii pikkusen lisätä ja sit se lisäkin olisi valmis. Noin. Hyvin se sieltä väriä lähtee hakemaan, antaa olla vaan vielä. Kun malttaisi, ettei aina kurkkisi sinne vähän väliin, niin se olisi paljon parempi. Sillä välin mä annostelen lautaselle tänne tätä chatneytä jo kanssa. Ja loppu laitetaan sitten kippoon. Ja nyt kun tässä chatneyssä on tätä etikkaa, niin tää säilyykin vähän pisempään. Ai, kyllä siellä taas töissä lounaspöydässä kieltä lipoo viereiset ihmiset, kun tämmöisiä hyviä eväitä siellä sitten nauttii. Tää chatney on sen takia kiinnostava, mä ajattelin, että chimichurri joku tämmönen, niin just grillatun ruoan kanssa niin pitää vähän keksiä, että jotain pitää vähän keksiä, että mitä semmosen jonkun kaslerin tai enrikootten kanssa nauttii. Mut siinä alkaa olla hyvät raidat jo. Tuollaisia oli tarkoitus hommata
Mä paistelen nää, keitän riisit ja sitten onkin aika kasata annos. No niin, nyt oli riisi kypsynyt ja sitten mä heitin tänne sekaan vaan ne kikherneet. Ja sai tässä vähän aikaa ootostella, vähän lisäsin suolaa ja nyt lisätään tästä sitten taravata tuohon annokseen. Siitä tulee vähän ruokasampi, kun toi herne on semmonen proteiinipitoinen. Noin. Ja sitten homman kruunaa tietysti tää kananfile, joka pitäisiköhän tarkistaa, että tuli kypsä kanssa. Niin. Kyllä. Kystää on. Fileet siihen päälle noin ja niin. Pannaan toki puoliksi, se asettuukin vähän nätimmin tuohon tassille sitten. Laataselle tuohon päälle. Satne on siinä vieressä ja tuomassa omaa hedelmällisyyttensä. Mutta siinä olisi nyt taas Vippiksen keittiöstä sunnuntai eväs ja haettiin nyt vähän köykäisempää, vähän maukkaampaa, ei niin tavallista aina, niin toivottavasti tämä maistuisi meillekin ja toivottavasti maistuisi teillekin, mutta oikein mukavaa sunnuntaipäivän jatkoa.